Antina on kolme, eikä maa Kukkola, Närhi, Paananen ja Saarinen, ja sieltä lähtee Paanasen Ville, Ville lähtee kun nappihousuista, eli taittaa ykkösenä tuonne pääsuolen jälkeiseen kaarteeseen, menee ykkösenä ja menee nyt muuten todella reilussa johdossa. Nyt Ville löysi jonkun hurmoksen sieltä ja sitten on hienosti siellä menossa kakkospaikalla Koljosen Timo. Nyt ajetaan vaan sitten kolme kierrosta. Nyt tulee jo toki kaluston kestokin siellä eteen. Siellä voi tapahtua mitä tahansa. Antinahon Joni on kolmantena. Jonin pitäisi siitä nyt sitten Koljonen päästä syömään edestä pois mennäkseen jatkoon. Neljäntenä laskee numero 6-7 Jarno Kukkola. Sitten numero 5-5 Jouko Närhi. He ovat kuitenkin jo sitten hienosti tänne B-finaaliin paikan lunastaneet, mutta ovat kuitenkin putoamassa A-finaalitaisteluista pois. Ykkönen, kakkonen ainoastaan tuonne A-finaaliin. Numero 5, kakkonen Veikanmaa alkaa parantelemaan siellä asemiaan ja sieltä sen verran rymistellään, että Niklas Raak luikahtaa sieltä sitten tuonne neljännelle sijalle. No siinä on kuitenkin sen verran ajurakkoa ja siellä Närhi ja sitten tuo Veikanmaa hierovat kyllä tosi rankasti kylkeä vasten. Siellä kyllä kylkiluut rutisee, kun siellä nyt sitten Veikanmaa jo pyörähtää. Kärki on lähdössä viimeiselle kierrokselle. On lähdössä sieltä Paanasen Villeen. Karstulan urheiluautoletten H-Eliiden Racing Fiatilla ajavan kaverin johdossa. Mies heittää pitkää puuta uuniin tähän pääsuoralle tullessa. Koljoneevits laskee siinä kakkospaikalla. Kuopion nelonen muun muassa tuossa viime viikon loppuna, kun Anne oli siellä kakkonen naisten luokassa, laskee siinä menemään kakkosena. Ja sitten Antinaho hakee hirveätä vauhtia siellä. Pystyykö nousemaan Koljosen olemattomaan takapuskuriin kiinni, perskarvoihin kiinni? Ei pysty ainakaan tässä vaiheessa. Yritystä on kuitenkin, eli Paanasen Villekö on siellä, ja nyt Koljonenkin siinä jo härnää vähän Villeä. Kyllä Antinaho tulee aivan isku etäisyydelle. Pääseekö sivaltamaan? Ei pääse sivaltamaan. Eli kyllä tässä Koljosen Timo ottaa tuon toisen jatkopaikan, ja ensimmäinen jatkopaikka menee Paanasen Villelle.